Meil on siis siin üks Soome rahvustoit ja ma tahakski küsida, et mis asi see on? Riisipiirakat, suomen kielessä riisipirukat. Riisipirukas. Ja. Et kuidas sitä tehakse üldse, et on sitä raske teha? Ei sitä raske ei ole tehdä. Ensimmäisenä keitetään riisiputru, sitten se tehdään se pohi siihen, rukijahu, vesi, sool, natukke nisujahua ja sitten vaan tehdäänkö sen. Kas teil on mingi teisi erinevaid roogisid, mida te olette teinud ja tahate rääkima? No joulutoitut on sellaiset toisesti erinevät, ne vormiruuat. Ja Suomessa paljon on vormiruokia. Okay. Karttulivormia, vaalikasvormia, porkkantia ja sellaista. Aga kas teile maitsevad ka teie vormid ja jõulutoidud? No, me olemme lapsepolvessa syöneet niitä, harjunut nende kanssa. Aga kui teil on jõuluk, kas te teete siis mõlemad road, nii Eesti kui Soome omad? Või ainult ühe riigi omad? Ei, no kyllä verivorstit mä teen. No. Suomessa ei verivorstia jouluajal syyä, aga siin mä olen harjunut syömään. Ja kuna mul proua on eestlane, siis me teeme loomulikult mõlemaid. Hapukapsast me ei syö ültsekään siellä kandissa, me olemme. Aga siin mina syön küll. Mämmi on myös sellainen omaperäinen. Se on se lihavõttepühäden. Ja mis see kujutab endast? Ei ole näinudki või? Ei ole küll mämmi. No vanhasti se tehtiin kotus niimoodi, on se ohrasta vai ruhkijaosta. Kummasta se tehdään? Se keitetään esialkuun se putru ja sitten siihen pannaan niitä maitsa-aineita. Mä en tiedä sitä, missä siihen tulee. Appelsiinin kuoro oli yksi, missä siihen tuli. Ja siihen putru sisään. Ja vanhasti tehtiin kasekuoresta sellaiset topsikut. Ja ne kypsetettiin vielä ahjuseessa. Se on semmoinen pruunu. Asti pruunikas se. Huvitav. Järgminen korttu tulee munapyhät nyt keväten päätin tuomaan. Missä vielä on sellaisia? Se sinu kalakukko. Ai niin se kalakukko, jaa. No kalakukko on jälleen se sama muoti niimoodi, että tehdään sellainen rukkijaosta, veestä ja soolasta taikinassa. Ja sitten pannaan niimoodi, tehdään sellainen plaat. Ja sitten siihen pannaan kala, ahvenat, voi muikku ja rääpis. Ja sitten jälleen pannaan sianlihaa ja soolavahella aina. Jälleen kalat ja sianlihaa ja soola. Ja sitten pannaan se kiinni ja pannaan ahjuu. Ja kypsetetään sellainen 6–8 tuntia. Wow. Ja sitten se on väga hea. Niin. No, nüüd on veel midagi ei ole. Midagi head näiteks. Magusat just. Kuidas te kamat, Eesti kama olete maistnud? Selge see. Kuidas see maitsis? Vägagi. Mulle ei meeldi. Mulle meeldib küll kama. See on nagu hommikuti jogurti asemel on väga hea. Ega ma ise ka kama ei söö. Vahel olen söönud, et nagu näiteks tehakse neid kamavahte. Siis on hea. Missä on semmoinen makustat meneviin. Jaa, raske küll ilus. Ei oskagi praegu. Jah, et Soome nagu vist ei olegi, et oma magustoit või? Enam samad kuin teillä on. Sama on ka. Niin. Kamat ei ole. Kiselit ja sellaiset on sama muoto kuin siinä. Tortit. Magustajat on enam sama. Niin. Siis on kõik jah. Aitäh tulemast!